taas. Hei kaikki! Tääkää joku me päivittämäks, mä eikö seistä enää. Koko vasen puoli krampis. Ai mä en usko, että me ehditään tähän lennolle. Tähän lennolle. Me ei ehditä! Juostiin hiki hatussa lentokentälle. No, ei siinä mitään. Päästiin koneeseen kaikesta huolimatta. Kovempaa. Tuo nainen tässä vieressä valitti äsken, että puhuin tämän leikän. Okei. Nyt ollaan lähes uudestaan. Katsotaan miten käy. Yo bro, this is Miami. Miami Beach, no ei kun Miami Beach. Miami. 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 Itse mä oon vähän sakata. Miami. Miami! Mä luulen, että mä sain Kiinassa. I saw when you arrived looking like a supermodel. Your ass from the side looks just like a Coke bottle. Yeah! Näyttää just sikka mangelelta. Ihan sikka hieno! We finally made it! Yeah! Tuulee tässä tällöin. Eikä niin sellainen. Kostee kuin yleensä sellanen. Joo, niinku saa. Nämme. Ensimmäinen aamupala Jenkeissä. Jee! Yeah. Olen ensimmäistä kertaa Amerikassa. No mitä tykkää? Jee, yeah, saadaan vuohveleit! Se esiintyminen on terävämpää ja sellaista innostavampaa ja muuta. Se on vielä se ero, mikä on tonne niinku jenkkijoukkueiden ja meidän välillä. On vähän se, että se tulee niillä tietysti luonnostaan. Varsinkin tytöt ainakin on kattonut paljon Worldsien kisaohjelmia vuosien varrella ja muuta. Ne tiedätte mitä mä tarkoitan, kun ne tulee akroista alas sinne kulmiin ja ne kääntyy sinne yleisöön päin esiintymään ja muuta. Niin pojille sitä samaa enemmän. Mutta hyvin alas akroista, niin saman tien vaan sinne yleisöön ja teette sinne yleisöön päin jotain, mikä taas tuo sitä enemmän. Että olette ylpeä siitä omasta joukkueesta, mutta vähän semmoinen heittäytyminen mukaan siihen tekemiseen. Eikö ihan vaan tähän? Voidaanko mä aloittaa? No.
Se vaihtaa niin hanko okay. Lusikkaa. Joo, mä syön ainakin. Valmartin! Pistä valoa tänne näin. Seinä Martti, here we come. Valmart. Okei. Okay. Kaikki niitä, jotka katsoo sitä videoa, ärsyttää sika, kun ne ottaa meidän bilettää. Ding dong. Näyttää hyvin, paitsi. Ding dong. Ding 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 with the trolley.